Okei, nyt se taisi alkaa. Elikkä tosiaan niin teillä varmaan näkyy siellä esitys. Tervetuloa kaikille tosiaan tähän Kestävät hankinnat Hämeessä toiseen webinaarisarjaan. Tämä liittyy kestävää kasvua ja elinvoimaa julkisista hankinnoista hankkeeseen, jota jatketaan tässä Kanta-Hämeen alueella tosiaan nyt vuoteen 2023 asti. Ja hyvin ollaan tässä päästy vauhtiin tänä vuonna. Mä oon Toivasen Karita ja toimin MTK Hämeellä tässä hankkeessa projektipäällikkönä. Ja meillä on linjoilla myöskin Sanna Meronen-Villenius, ketä on sitten Hämeen yrittäjillä, niin mun työparinani. Ja yhdessä tätä hanketta luotsataan tässä nyt sitten eteenpäin. Ja jos nopeasti tästä hankkeesta tähän alkuun sanoo, että tulee käsitys, niin tavoitteena meillä on tässä näiden vuosien aikana niin saada yrityksiä tästä Kanta-Hämeen alueelta mukaan näihin hankintoihin ja julkisiin hankintoihin ja ehkä sitten sitä kautta myöskin synnyttää uutta liiketoimintaa. Ja sen lisäksi meillä on kunnille järjestetään tämmöisiä hankintayksiköiden kehittämistyöpajoja vähän jokaisen kunnan oman tarpeen mukaan ja liittyy siis nyt kaikkiin julkisiin hankintoihin, ei pelkästään ruokahankintoihin. Ja nyt pääsiäisen jälkeen ensimmäinen ollaan menossa pitämään tuonne Hausjärvelle, että tosi kiva juttu, että päästään sitten ihan niin kuin kentällekin jalkautumaan nyt vihdosta viimein. Ja sitten kolmantena tavoitteena tälle hankkeelle on tehdä pienhankintoja näkyväksi. Ja siihen pureudutaan sitten vielä enemmän syksyllä, koska nämä pienhankinnathan on sellaisia, millä on valtava potentiaali tässä seudulla, muun muassa sitten juurikin tähän elinvoiman vahvistamiseen liittyen. Ja 4. työpaketti liittyy sitten tämmöisen tiedolla johtamisen työkalun työstämiseen, eli tavoitteena on tehdä työkalu, millä voidaan mallintaa tai kuvata elinvoimavaikutuksia sitten seudulle, mitä näistä hankinnoista on saatavilla. Lisätietoja hankkeesta voi käydä katsoa tuolla julkiset hankinnat hame.fi-sivuilta. Siellä on hankkeelle tehty omat sivut ja myöskin Facebookki kannattaa ottaa sitten seurantaa. Ja tosiaan nyt näissä kevään webinaareissa niin pureudutaan näihin ruokahankintoihin erityisesti, koska julkiset hankinnathan on hyvin laaja alue mahdollisuuksia on monia, niin halutaan tuoda tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä tietyille toimialoille ja MTK:llehan tietysti nämä ruokahankinnat on tärkeä aihe. Maaliskuussa käytiin läpi tämmöistä tulevaisuuden ruokasektoria ja siinä käytiin vähän Hämeen kiertotaloustiekarttaa läpi, minkälaisia asioita siellä on liittyen ruokaa ja ruokahankintoihin ja ylipäätänsäkin maakunnan ruoka-asioihin hyvin vahvasti liittyy tähän aiheeseen. Sen lisäksi käytiin läpi Hämeen ilmastovahtipalvelua, mikä lanseerataan nyt myös huhtikuussa ja sinne ilmastovahtipalveluun niin sinne on koottu Kanta-Hämeen kuntien tämmöisiä ilmastotekoja, siellä on hyvin vahvasti myöskin ruoka sitten esillä. Kannattaa käydä kurkkaamassa tämän kuun loppupuolella, se sitten avautuu kaikelle kansalle. Ja sitten kolmantena teemana meillä oli siinä maaliskuun webinaarissa niin tämä Forssan dynaaminen hankintajärjestelmä, eli siellä on lähi- ja luomutuotteille tämmöinen uusi dynaaminen hankintajärjestelmä lanseerattu, niin se oli tosi kiva kuulla ja innostava esimerkki ja saatiinkin todella hyvää keskustelua aikaiseksi, että se on ehkä sellainen juttu, mitä sitten vielä jatketaan täällä tämänkin hankkeen puitteissa eteenpäin ihan tämmöisellä käytännön tapaamisella ja ideoinnilla ja näin poispäin. Mutta tänään tosiaan mennään vastuullisiin ruokahankintoihin, mikä liittyy hyvin vahvasti ja ollaan saatu ihan loistavat puhujat. Kiitos kaikille jo tässä vaiheessa ja kurkkasin tosiaan muutamia esityksiä tuossa etukäteen, niin on kyllä tulossa mielenkiintoista asiaa. Ja sitten huhtikuun loppupuolella on vielä tämmöinen Hanki hyvää webinaari tulossa, mikä on MTK-keskusliiton järjestämä tapahtuma ja siellä käydään myös näiden hyvinvointialueiden vaikutuksia sitten läpi. Joo, ja tosiaan jos te ette maaliskuuta nähnyt, niin löytyy meidän YouTube-kanavalta tallenne, että käykää sieltä kurkkaamassa. Ja tosiaan tämän päivän ohjelmasta lyhyesti, niin ekaksi kuullaan Väänäsen Aulia maa- ja metsätalousministeriöltä.
minkälaisia suosituksia on ylipäätänsäkin näistä vastuullisista elintarvikehankinnoista julkiselle sektorille. Ja sitten mennään sen jälkeen Päijät-Hämeeseen, siellä on tehty paljon töitä. Ja Turta-Jukka on meille sitten kertomassa arjen teoista siellä, minkälaisia asioita siellä on nostettu ja halutaan nostaa edelleen esiin. Ja sitten myöskin sitten viimetteeksi tullaan tänne Hämeenlinnaan takaisin ja kuullaan Aapolta, että minkälaisia tavallaan, että miten strategia voi ohjata näitä hankintoja ja miten se vastuullisuus liittyy siihen ja ehkä minkälaisia asioita sekä kaupunkistrategiassa voidaan ottaa huomioon, että myöskin sitten näissä hankintaohjeistuksissa ja strategioissa. Ja sitten me saatiin aiemmasta ohjelmasta poiketen, niin Siivosen Heidi tulee meille pitää sitten loppuyhteenvedon tähän aiheeseen liittyen, että ihan Kyllä mielenkiinnolla odotan tätäkin tuntia, että tämmöinen tiivis tunnin setti ja sitten jos kysyttävää tulee, niin mä ajattelen, että voitaisiin tehdä niin, että toki voi laittaa chattiin kysymyksiä, mutta sitten voidaan jättää sinne loppuun aikaa keskustelulle, että jos puhujat voi siihen jäädä vähäksi aikaa vielä, niin voidaan sieltä päästä sitten vielä jatkaa enemmän. Että ihan mä toivon, että saadaan semmoinen mukava keskusteleva ilmapiiri tähän webinaariin liittyen. Ja kandee pitää mikit pois päältä siellä, ettei kuulu taustaääniä sitten tänne päin. Mutta Auli, pidemmittä puheitta, niin sä voit varmaan sitten jatkaa. Joo, hyvä, kiitoksia. Mä jaan täältä esityksestäni ja toivottavasti se sieltä tulee näkyviin ja ilmeisesti tuli. Noin. Mä keskeytän sen verran Auli sua vielä, että Hannele Suvanto, niin saatko mikkiä pois päältä, niin ei kuulu ääntä sieltä. Kiitos. Joo, mutta hyvä. Tosiaan kiitos kutsusta tulla puhumaan tähän teidän webinaariin vastuullisista elintarvikehankinnoista ja lähiruokaohjelmasta. Ja olen siis Auli Väänä maa- ja metsätalousministeriön ruokaosastolta, jossa toimin julkisten elintarvike- ja ruokapalveluhankintojen erityisasiantuntijana ja hankintalähettiläänä. Olen ollut tässä tehtävässä nyt reilu 3 vuotta ja sitä ennen työskentely Vantaalla ruokapalveluissa monipuolisissa suunnittelu- ja kehitystehtävissä ja myös tehnyt näitä ruokahankintoja. Silleen tämä aihepiiri on myös käytännössä tuttu. Mutta lähdetään käymään läpi tätä esitystä, koska tämä on paljon asiaa ja varttitunti menee varmasti nopsaan, mutta saa ottaa muuhun myöhemminkin yhteyttä. Tuossa on ekalla sivulla yhteystiedot, sähköpostiosoite ja mielelläni vastaan kysymyksiin on tämän koko tilaisuuden ajan tässä. Mutta lähdetään ensin tämmöisestä vähän niin kuin laajemmasta globaalista kuvasta, eli kestävyys- ja vastuullisuustavoitteista, joihin Suomi on sitoutunut. Ja isoin on ehkä tämä YK:ssa sovittu kestävän kehityksen globaali toimintaohjelma, Agenda 2030, jossa on siis nämä 17 tavoitetta, jotka meidän tulisi saavuttaa vuoteen 2030 mennessä. Ja niissä kyllä riittää haastetta. Ja näitä toimeenpannaan Suomessa kestävän kehityksen yhteiskuntasitoumuksen avulla muun muassa. Ja sieltä meille ehkä tutuin on tämä ravitsemussitoumus, minkä moni ruokapalvelu- ja elintarvikealan yrityskin on tehnyt. Sitten meillä on EU:ssa Euroopan vihreän kehityksen ohjelma, ja siellä on muun muassa tämmöinen pelolta pöytää strategia, joka ohjaa niin kuin tavallaan näistä matkaa niin kuin kohti kestävää ruokajärjestelmää aina sieltä pellolta alkutuotannosta sitten sinne ruokapöytään asti. Ja tavoitteena on tosiaan tämmöinen terveyttä edistävä, reilu, kestävä ruokajärjestelmä, johon me vaikutetaan sillä kestävillä ruoantuotantomenetelmillä ja tietenkin ruokapalveluissa myös niillä hankinnoilla, mitä me tehdään ja minkälaisia valintoja me siellä tehdään ja minkälaisia vastuuskriteereitä käytetään ja sitten tietysti ruokahävikki huomioiden. Mutta tämä on niin kuin iso kuva ja iso linja. No sitten miten Suomessa muuten niin edistetään näitä kestävyysvastuullisuustavoitteita, niin meillä on niin hallitusohjelmassa oli viimeksi valtavasti sekä niin yleisemmin julkisiin ruokahankintoihin liittyviä tavoitteita, että sitten näihin ruokapalveluille ja ruokahankintoihin asetettuja tavoitteita. Eli tavoitteena on käyttää enemmän kasvikunnan tuotteita, kalaa, mielellään suosia kotimaista ja sitten tämä liha- ja kananmunamaitotuotteissa niin lähi- ja luomutuotannon käyttöä suositaan. Ja näihin niin pyritään tekemään niitä mahdollisimman kestäviä valintoja.
Sitten tässä oli hallitusohjelmassa oli valtavasti myös muita niin kuin yleisempiä julkisiin hankintoihin liittyviä tavoitteita, just niin kuin hankintaosaamisen lisäämiseen ja parhaiten käytäntöjen jakamiseen ja niin pyritään edistämään sitä tai niitä hyviä hankintakäytäntöjä ja miten me saataisiin niin kuin tavallaan niin vaikuttavuutta enemmän niille julkisille hankinnoille. No näitä kaikkia tavoitteita edistämään me saatiin vuonna 2020 ensimmäinen kansallinen julkisten hankintojen strategia. Ja tämä valmisteltiin yhteistyössä sekä valtionhallinnon että sit kuntien ja kuntaliiton kanssa. Ja tässä oli monet kunnat mukana ja heidän hankinta-asiantuntijoita. Itse olin mukana kanssa tätä tekemässä. Ja tästä tosiaan niin kuin halutaan niin kuin osoittaa taas strategialla se julkisten hankintojen 50 miljardin, mitä julkisiin hankintoihin käytetään vuodessa, niin sen niin kuin se merkitys, että me ymmärretään, että me voidaan, kun me käytetään se raha oikein, niin sillä on valtavasti vaikuttavuutta ja me voidaan edistää esimerkiksi kestävyystavoitteita sillä. Ja se 350 miljoonaa, mitä käytetään ruokahankintoihin, niin sekin on valtava summa rahaa. Ja tässä strategiassa niin siinä on 8 semmoista laajempaa osa-aluetta ja yhdessä ekologisen kestävyyden alla on sitten vielä oma tavoitteensa elintarvike- ja ruokapalveluhankinnoille. Millekään muulle tämmöiselle tuoteryhmälle ei ole omaa tavoitetta. Minusta se kuvaa hyvin sitä ruoan niin kuin merkitystä ja niin kuin, että oikeasti se on niin kuin valtavan tärkeä asia meille. Kuten me ollaan nyt huomattu tässä viime vuodetkin, että ei niin kuin nämä sanat, mitä tähän niin kuin tavoitteeseen on kirjattu, että näistä erilaisista kriisitilanteista, tämmöistä uhkista, mitkä meillä on sille ruokaturvalle ja kestävälle ruokajärjestelmälle, niin ne on ihan aidosti aitoja oikeita. Että meillä 2 vuotta nyt on ollut tämä koronakriisi käynnissä ja kukapa olisi arvannut, että me ollaan tämmöisessä sotatilanteessa Euroopassa, mikä oikeasti haastaa sitten tätä meidän globaalia ruokajärjestelmää ja ruokaturvaa täällä Suomessakin. Eli tämä hyvä huoltovarmuus, niin se on saanut ihan uudenlaisen merkityksen, että meidän täytyy siihen panostaa, meidän pitää siitä huolta ja niin kuin tehdä kaikkemme sen niin kuin turvaamiseksi. Ja sitten tietysti nämä ilmastonmuutos ja monimuotoisuuden häviäminen, mitkä on globaaleja isoja kysymyksiä ja jotka myös haastaa sitä ruokaturvaa jatkossa. No sitten tässä tavoitteessa on lueteltu näitä mitä meidän tulisi tehdä, eli näistä elintarvikehankinnoista ja ruokapalveluhankinnoista myös ja ruokapalvelun järjestämisessä ottaa huomioon, eli näistä hankintakriteerit, jotka edistää ympäristön kannalta hyviä viljelymenetelmiä, elintarviketurvallisuutta, ravitsemusta ja sekä eläinten hyvinvointia ja terveyttä. Eli näillä keinoilla, mutta ja mittarina tälle tavoitteelle, niin mikä on varsinainen asetettu mittari, on luomuelintarvikkeiden osuus elintarvikehankinnoissa vuonna 2030, mutta toki muitakin asioita kannattaa mitata, kotimaisuusastetta, paikallisen ruoan käyttöä ja muita. Mutta tämä luomutavoite, niin se tulee tuolta EUsta, eli siellä tavoitteena on että jatkossa niin kuin 1/4 viljelypinta-alasta olisi vuonna 2030 niin luomua. Ja voi tuntua vähän hurjan korkealta, mutta loppujen lopuksi miettiä vaikka, että koulumaito olisi luomua ja jotain hiutaleita, jotain kasvikunnan tuotteita, niin loppupelissä tämmöistä iso volyymin tuotteesta, niin kiloissa se voi niin kuin se 20% aika niin kuin vielä helposti saavuttaa. Mutta toki siinä on tavoite, että me yritetään kehittää meidän kotimaista luomutuotantoa ja sitä luomuketjua, että se olisi myös paljon kotimaista luomua. No sitten näitä oppaita ja suosituksia, mitä meillä on linjaamassa näitä ruokapalveluaterioiden järjestämistä, niin meillä on näitä ravitsemussuositukset ja ruokasuositukset eri ikäryhmille, jotka viitoittaa ravitsemuksi täyspainoista aterioita, kuinka ne tulee järjestää. Näissä on hyvin asioita, on myös kestävyystä näissä varsinkin uudemmissa ruokasuosituksissa niin paremmin huomioitu ja löytyy niin kuin hankintoihinkin jotain apua, mutta enemmän sitten näihin vastuullisiin ja kestäviin ruokahankintoihin sit keskittyvät oppaat on tämä opas vastuullisiin elintarvikehankintoihin, joka Motiva on laatinut ja joka päivitettiin tuossa reilu vuosi sitten. Ja sitten on tämmöinen vähän vanhempi, missä niin kuin lähiruokaan keskitytään, eli Ekocentrian Savon koulutuskuntayhtymän laatima opas lisää lähiruokaa julkisten keittiöiden asiakkaille. Ja sitten me saatiin tuossa viime vuoden loppupuolella valmistaa opas vastuullisten ruokapalvelujen järjestämiseen ja hankintaan. Ja siitä voi kyllä ruokapalvelutkin löytää itselleen niin kuin myös vähän, tai niin kuin saada sellaista isoa kuvaa siitä, että miten kestävyyttä voidaan ruokapalveluissa edistää ja minkälaisia asioihin painottaa. Ja siellä on sekä ekologisen kestävyyden, sosiaalisen kestävyyden ja sitten taloudellisen kestävyydenkin alle asioita. Ja sitten mitä asioita kannattaa myös seurata siellä ruokapalvelussa. Ja
Sitten vähän vielä, että mitä se vastuullinen kestävä ruoka on, eli mitä asioita, mitä esimerkiksi isoja asioita siellä niin kuin on niin kuin tavallaan, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin se on tietysti, että meillä ruokaketju, ruoan alkuperä on tunnettu. Eli mistä se ruoka tulee? Kannattaa olla kiinnostunut siitä, kannattaa kysyä hankinnoista sitä ruoan alkuperämaata, tai lihan kohdalla voi tarkemminkin, että missä se eläin on kasvanut, missä se on teurastettu ja missä se on valmistettu ehkä niin kuin tuotteeksi. Ja tämä on yksi syy tähän, että voidaan minimoida entakehuijauksia ja väärennöksiä, mutta se kertoo paljon se alkuperämaa muutenkin siitä, miten se on se ruoka tuotettu ja mitä ehkä ongelmia, mitä ehkä riskejä siihen liittyy. Sitten tähän elintarviketurvallisuuteen liittyviä asioita. Tuossa on tuo elintarvikehygienia mainittu. Salmonella on ollut viime päivinä esillä. Olette varmaan törmänneet näihin kananmuniin kuin näihin pääsiäismuniin, missä nyt on salmonella-riski, eli maito ei ollutkaan puhdasta. Sitten norovirus tulee monesti ulkomaalaisten marjan kohdalla esille, norovirusepidemiat, eli kun vesi, millä marjoja kastellaan, niin ei olekaan puhdasta. Eli täytyy kuumentaa marjat, eli kotimaisissa marjoissa tätä ongelmaa ei ole. Eli tähänkin voi vaikuttaa sitten, mitä marjoja haluaa käyttää, niin niillä hankintakriteereillä. Sitten iso tuoteryhmä tai tämmöinen niin kuin, tärkeä merkittävä tuoteryhmä, ja missä meillä on hyvät kriteerit olemassa, niin ne löytyy sitä Motivan laatimasta oppaasta, niin ne tuotantoeläinten terveys- ja hyvinvointiasiat. Esimerkiksi mikrobilääkkeiden hallittu käyttö, niin jos antibiootteja syötetään eläimille jo syntymästä asti kasteluvedestä ruoanseassa ja niin kuin tavalla ennaltaehkäisemään sairauksia, niin voitte kuvitella, minkälaisen tilanteeseen johtaa. Meillä on antibioottiresistenssejä bakteerikantoja entistä enemmän monissa maissa, ja se on niin kuin oikeasti niin globaali iso ongelma. Eli tämmöinen kuin hallittu lääkkeiden käyttö vain eläinlääkärin määräyksestä sairauteen on tosi tärkeää, ja tässä niin kuin näillä kriteereillä me voidaan edistää sitten tämmöistä vastuullista tuotantoa. Sitten meillä on tuo ruoantuotannon ympäristövaikutukset, tosi iso laaja alue, ilmastovaikutukset, vesistövaikutukset, luonnon monimuotoisuusvaikutukset, nämä isommat kolme. Ja tähän on ehkä helpointa puuttua jo siinä vaiheessa, kun mietitään sitä ruokalistaa, että mitä me valitaan sinne ja voidaanko siellä niin kuin tehdä lisäkasvisten käyttöä, kasviproteiinipohjaisten ruokien käyttöä, kalan käyttöä ja niin kuin tavallaan sitä kautta vaikuttaa esimerkiksi ilmastovaikutuksiin. Toki sitten luomutuotanto ja jotain muita mitä me voidaan tehdä, että me vähennetään ruoantuotannon ympäristövaikutuksia. Ja sielläkin sitten se niin kuin, muutenkin se kokonaisvastuullisuus mielessä pitää. Sitten sosiaaliset vaikutukset, ruoantuotannolla on aina niitäkin. Toisaalta sillä on työllistävä vaikutus, aluetaloudelliset vaikutukset paikallisen ruoan hankinnalla esimerkiksi. Sitten toisaalta nämä varsinkin riskimaatuotteita ostettaessa, niin työolot, ihmisoikeudet tai niiden puuttuminen niin nousee esille. Eli lapsityövoiman käyttö esimerkiksi tai sitten muut ongelmakohdat. Eli tietyissä tuoteryhmissä niin esimerkiksi reilun kaupan tuotteet voi olla hyvä valinta. Ja sitten on tietysti nämä ravitsemusterveysasiat tosi tärkeitä, ja näitä on sitten enemmän siellä ravitsemussuosituksissa ja noissa ruokasuosituksissa, ja sitten sydänmerkkikriteereiden käyttö esimerkiksi elintarvikehankinnassa. Vielä paikallista ruoasta osana tätä kestävää vastuullista ruokajärjestelmää, niin sillä on monia etuja. Meillä on ruoan alkuperä on tunnettu ja helposti jäljitettävissä. Ruoan tuoreus, monien tuotteiden, jos me saadaan ne suoraan siitä läheltä, niin on aivan mahtavaa. Ja sitten tämä sesongin mukaisuuden hyödyntäminen, voidaan hyödyntää myös sitä niin kuin satokautta, mitä ehkä sieltä on saatavilla lähellä tuotettuna. Sitä on tietysti positiiviset vaikutukset tämän paikallistalouteen, niin tosi iso ja merkittävä asia. Hienoa, että näissä teidän tässä hankkeessakin tullaan niihin paneutumaan ja tuomaan niitä esille. Eli se täytyisi aina muistaa, että kun niitä euroja käytetään niihin elintarvikehankintoihin, niin mikä vaikutus sillä on sitten siellä omalla alueella, että se kannattaa kyllä huomioida ja ne tulot, mitä sitten jää sinne omalle alueelle. Ja sitten tietysti tämä ruokaturva- ja huoltovarmuusmerkitys, että se ei ole sama, missä se ruoka tuotetaan. Että jos se tuotetaan siellä mahdollisimman lähellä, niin sillä on iso merkitys myös meidän huoltovarmuuteen. Ja sitten tämä tietysti lisätä ekologista, sosiaalista, taloudellista kestävyyttä omalta osaltaan, niin tosi niin kuin, hyvä ja tärkeä asia edistää. Ihanaa, että teillä on tämä hanke siellä Hämeessä menossa. Sitten tästä ruokaohjelmista vielä nopeasti. Eli meillä on ministeriössä 4 eri ruokaohjelmaa käynnissä. Ilmastoruokaohjelma, lähiruokaohjelma, luomuohjelma ja kotimaisen kalan edistämisohjelma. Ja lähiruokaohjelma meillä on ollut vuodesta 2012 ja viime vuonna se päivitettiin. Ja tähän on koottuna erilaisia tavoitteita, mitä meillä on julkisiin ruokahankintoihin näissä ohjelmissa. Ja tietysti lähiruokaohjelmassa se tavoite on hyödyntää paikallista ruoantuotantoa mahdollisuuksien mukaan siellä ruokapalveluissa.
Sitten tuosta lähiruokaohjelmasta niin vielä pari sanaa, eli tässä on ne tavoitteita, mitä sille on asetettu, ja tuossa oli tuossa edellisellä sivulla linkit kaikkiin noihin ruokaohjelmiin, niistä voi lukea sitten lisää, ne löytyy ne kaikki, jos niistä on kiinnostunut, niin sieltä. Ja tosiaan niin tätä lähiruoan osuuden kasvattamista julkisista hankinnoista, niin sitä voidaan nostaa parantamalla hankintaosaamista, laadullisia kriteereitä, hankintavaatimuksia, ja sitten tässä on vielä tarkemmin kerrottu, että minkälaisilla toimenpiteillä. Eli pyritään tukemaan kuntia ja opastamaan, neuvomaan, että miten niitä hankintoja voidaan lisätä. Tässä vielä niin te voitte tutustua, tässä on vähän kerrottu, että miten niin kuin tavallaan siihen päästään, niin tarkemmin vielä siitä lisää. Ja mä nopeasti näytän teille, että täällä on mainosta myös meidän Motivan kanssa järjestämästä DPS-hankintajärjestelmä webinaarista, mikä on toukokuussa. Täällä todennäköisesti kuullaan myös Forssan esitys, ainakin on suunnitelmissa. Ja sitten täällä on myös parin YouTube-videon linkki. Eli meillä oli tuossa helmikuussa webinaari, missä kerrottiin, miten voidaan edistää myös alueellista hyvinvointia ruokahankinnoilla. Nyt Mikkelin videossa varsinkin on paikallisen ruoan hankinnasta. On vielä linkki yhteen vanhempaan videoon, missä on myös hyviä esimerkkejä paikallisen ruoan ja vastuullisesti ruoan hankinnasta. Eli näillä eväillä niin toivotan teille hyviä ja vastuullisia hankintoja. Kiitoksia Auli. Loistavasti tiivistetty, hyvin laaja aihe ja hienosti pysyit aikataulussa. Meinasinkin kysyä sulta, että onko sulla jotain konkreettista esimerkkiä jostain kunnasta, missä olisi erityisen hyvin huomioitu tämä kestävyysvastuullisuusteema, taikka sitten niin kuin joku paikallisuusaspekti, mutta siellähän sulla olikin siinä lopussa esityksessä oli muutamia esimerkkejä. Kyllä. Siis Mikkelissä on tehty paljon tähän työtä, ja oikeastaan Mikkelistä löytyy sekä sitä videolta, kannattaa katsoa se YouTube-video Motivan sivuilla, ja sitten tosiaan niin heillä on kanssa siinä on se Kuntaliiton materiaali tai se opas, että miten voidaan jakaa hankintoja pienempiin osiin ja just käyttää paremmin hyödyksi sitä paikallista ruokatarjontaa, niin siinäkin on Mikkelin kalahankinnasta kerrottu, että niistä ainakin löytyy semmoisia. Ja sitten se meidän pidempi video, mihin minulla oli tuossa linkki, niin siinä on monesta kunnasta hyviä esimerkkejä. Joo, eikö se Mikkelin esimerkki ole siitä innovatiivisesta hankinnasta? Kala-esimerkki Polkalta. No se Mikkeli ei ole se polkka-esimerkki on sitten erikseen sieltä Pohjois-Karjalasta innovatiivisesta hankinnasta, että se on myös hieno. Siitä mulla ei nyt ollut, mä löytänyt siitä videota, mutta me on myös siitä muun muassa kuntamarkkinoilla on pidetty esitystä, mutta se on myös hyvä esimerkki, eli me voidaan myös niin kuin kehittää uusia tuotteita. Ja saada sitä kautta sitä paikallista ruokaa hankittua enemmän. Eli jos ei löydy tuotteita, niin polkka-esimerkki on siitä. Joo, tässähän on hyvä mahdollisuus haastaa hämäläisiä ruokapalvelutoimijoita tämmöiseen uuteen innovatiivisen esimerkin tai tuotteen työstämiseen yhteistyössä sitten muiden toimijoiden kanssa. Et sille varmaan olisi kyllä tilausta, että saadaan sitten myöskin sitä paikallista tuotettavia enemmän ehkä markkinoilla. Kyllä, se on jo, että jos ei löydy, niin niitä voi myös lähteä kehittämään. Kyllä. Se on mahdollista. Kiitoksia Auli. Hyvä. Ja sitten seuraavaksi estraadille päästetään sitten Jukka. No niin, terve. Terveiset täältä Lahdesta, Päijät-Hämeestä. Siellä on ilmeisesti kantahämäläisiä aika paljon, mutta myöskin Päijät-Häme tässä vieressä niin yhteisellä asialla. Auli tuossa jo ihan näppärästi kyllä niin sanotusti tyhjensi pankin, että mä tässä laitan, katsotaan saanko mä tämän esityksen esille. No niin. Sainko esille tämän? Sait, juu, hyvin näkyy. Onko esitystilassa vai? On esitystilassa, juu. Okei, selvä. No niin, eli terveiset Päijät-Hämeestä ja näin vaatimattomasti niin maakunnan halutuimmasta keittiöstä. Eli Päijät-Hämeen ateriapalveluissa mä toimin ja tällä hetkellä tuotekehityspäällikkönimikkeellä, ja tietysti mun roolini meidän firmassa on nyt sitten se, että
että kehitetään uusia tuotteita meidän asiakkaalle, ja tällä hetkellä me ollaan in-house-asemassa nyt Lahden kaupungissa ja Lahden kaupungin sivistystoimessa pääasiassa tehdään töitä. Ja sitten meillä on tytäryhtiö myöskin Ateria Sisko Oy, joka sitten tekee niin sanotusti vapailla markkinoilla myöskin jonkun verran kauppaa henkilöstöravintolasektorilla ja sitten kotipalveluaterioita tehdään. Ja arjen teko ja toi Aulin esitys oli niin kattava, ja itse asiassa se kannattaa varmaan kaikkien tallentaa itselleen. Et mä uskoisin, että me ollaan kaikki näissä julkisissa ruokapalveluissa aika pitkällä näissä asioissa, ja me ollaan jo vuosikaudet pohdittu sitä, että miten me saataisiin vastuullisia hankintoja tehtyä. Tämä ei ole mitenkään uutta meille kenellekään, mutta koko ajan tehdään asioita sen eteen, että saataisiin näitä työkaluja, niitä varmaan tarvitaan. Että me tuossa tuli hyvin esille nämä saparot ja nokan typistämiset ja kaikki sellaiset asiat, mitkä me ollaan kyllä niin kuin, aikaa sitten jo niin kuin huomioitu, ja ne on hienoja juttuja, että me pystytään täällä Suomessa tekemään asioita vastuullisesti. Hiukan menen toiselle raiteelle tässä. No, menikö tämä nyt vähän eteenpäin? Nyt. Menen hiukan lähestymistapaa siihen, että miten tämä niin kuin koskettaa meidän arkea, ja nuo loistavat työt, mitä on tehty taustatyötä ja minkä mukaan mekin varmaan kaikki tässä tahoillamme niin kuin asioita tehdään, niin mä lähden siitä, ja meidän lähtökohta meidänkin yrityksessä niin on se, että koetettaisiin päästä mahdollisimman lähelle sitä meidän asiakasta, ja sieltähän se lähtee se totuus, niin kuin, että meidän pitää pystyä niin kuin hahmottamaan se, että miten meidän niin kuin yritys tekee hyvää meidän käyttäjäasiakkaalle. Ja tässä nyt esimerkkinä se, että me itse ainakin halutaan mennä ja tehdä työtä siellä arjessa ja rajapinnassa, ja tässä on hyvä esimerkki siitä, että lasten kanssa, niin sieltä lasten suusta se totuus tulee, ja paljon meidän kentällä niin kuin työntekijät tekee sitä, että ne haluaa kuunnella meidän aterioivia ihmisiä ja toimia ja saada mahdollisimman paljon sitä palautetta sieltä kentältä. Aha, nyt mennään toiseen suuntaan taas. No sitten ihan niin kuin tuossa Aulin esityksessä tuli hyvin esille, niin se vuosi 2030, tai oli se nyt mikä vaan vuosi, niin se on aika lailla sellainen asia, että näitä asioita ollaan pohdittu varmaan jokaisessa kunnassa tässä Suomenmaassa, että minkälaisia tavoitteita meillä pitäisi olla näiden julkisten ruokapalvelujen toteuttamiseksi. Lahden kaupunki oli 2021 Euroopan ympäristöpääkaupunki, ja se tietysti ohjasi aika paljon meidän tekemistä täällä. Ja näihin asioihin niin kuin keskityttiin erityisen tarkasti senkin takia. Tietysti se, että me oli tässä koronan kourissa pyörittiin ja kaikki asiat ei välttämättä toteutunut niin kuin oltiin suunniteltu, niin se on tietysti yksi asia, mutta Lahdessa esimerkiksi tämä ympäristöohjelma, joka 2018 lanseerattiin, niin siinä aika hurjia tavoitteita, puhutaan luomusta ja paikallisuudesta ja kehittämisestä, joka nyt aika paljon niin kuin keskittyy siihen kestäviin valintoihin. Nämä on ohjannut meidänkin toimintaa. Se, että ollaanko päästy jossain asioissa niin pitkälle, että esimerkiksi luomun käytössä niin aika mahdottomiin tuntuu nuo luvut aika hurjilta, mutta joka tapauksessa, jos me sanotaan, että me ollaan halutuin keittiö Päijät-Hämeessä, niin meidän täytyy myöskin tehdä omia tavoitteitamme sen mukaan, ja omistajataholta tulee kuitenkin se suunta. Että jos meidän luomutavoite on noinkin hurja, mitä tässä mainitaan, niin se kuitenkin antaa meille semmoisen suunnan, että meidän täytyy koko ajan kiinnittää huomiota siihen,
ja asettaa se jonkunlaiseksi mittariksi, joka ohjaa meidän toimintaa. Tuo 25% luomutavoitekin, mitä Auli tuossa mainitsi, niin sekin tuntuu aika hurjalta, jos se puhutaan, että se on viljelytasosta 25%. Jos meidän niin kuin julkisissa ruokapalveluissa, jos me käytetään luomutuotteita, niin se tietysti tarkoittaa niitä volyymituotteita. Ja siinäkin on todellakin aika paljon kirimistä. Ja siinä tietysti taas täytyisi ottaa se asiakas siellä mun mielestä entistä enemmän niin kuin keskusteluun, meidän yhteiseen keskusteluun, että asiakkaan arvot pitäisi tuoda siihen yhteiseen pöytään ja niin kuin kirittämään sitä meidän toimintaa. No sitten mä ymmärsin, että mukana on jonkun verran myöskin tuottajia. Karita, sä voit kommentoida, oliko näin? Kyllä siellä on ainakin taitaa Iina olla paikalla. Se Iinan nimen mä bongasin. Joo. Tuottajien kanssa paljon käydään keskustelua siitä, että minkälaisia tuotteita meidän niin kuin keittiössä tarvitaan. Ja tämähän on nyt sitä innovatiivisuutta, mitä meidän pitäisi entistä enemmän niin kuin käyttää tässä hankintakuvioissa. Meidän pitäisi pystyä keskustelemaan entistä enemmän paikallisten toimijoiden kanssa, että minkälaisia tuotteita me tarvitaan ja minkälaisessa jalostusasteessa, minkälaisella toimitusvarmuudella, hinnalla ja kaikilla muilla laatukriteereillä, mitä me niin kuin halutaan. Ja nyt tällä hetkellä niin kuin uskoisin, että aika monessakin kunnassa pohditaan sitä, että minkä tyyppiset tuotantojärjestelmät ja suuntaukset otetaan käyttöön tai mitä peilataan vähän tulevaisuuteenkin. Tehdään suuria investointeja isoihin keittiöihin, isoihin tuotantolaitoksiin ja siellä mietitään, että miten sitä soppaa hämmennetään. Tässä muutama resepti nyt vaan ihan merkiksi siitä, että miten meillä huttu syntyy ja aika pitkälti niin kuin meillähän ollaan suuntauduttu nyt entistä enemmän niin sanottuun kylmävalmistusprosessiin, jossa raaka-aineet aika pitkälti on esikäsiteltyjä, esikypsennettyjä, saattaa olla pakastetuotteita ja niistä me sekoitellaan massoja ja lähetetään kylminä sinne lämmitys- ja jakelukeittiöihin. Ja tässä nyt tämä keittoesimerkki on hyvä esimerkki siitä, että miten me voidaan niin kuin nyt puhua vaikka tavarantoimittajien kanssa, minkälaisia raaka-aineita me tarvitaan. Eli toisin sanoen niin kuin meidän prosessiin nyt ei tällä hetkellä sovellu esimerkiksi kuorittu raaka porkkana tässä reseptissä, vaan siellä pitää olla porkkanasoseista tehtyjä pellettejä tai porkkanasosetta, mitä me voidaan hyödyntää. Ja tämä nyt ei välttämättä ainoa ja hyvä esimerkki, mutta esimerkki siitä, että näin me tarvitaan kuitenkin aika pitkälle vietyjä valmistajia, jotta me pystytään hyödyntämään niitä omassa prosessissamme. Siinä mielessähän tämä voi olla hyväkin esimerkki, että ajatellaan nyt vaikka sitä porkkanasosetta, niin porkkanamaakuntanahan nyt ainakin Kanta-Häme tunnetaan, niin siellä taas jalostusasteen nostaminen ehkä joissain kohdissa niin näissä tuotteissa niin voisi olla valmius. Mutta nämä on sellaisia pohdintoja, mitä niin kuin kannattaa ehkä yhdessä sitten tuottajien kanssa pohtia. No listoista. Meillä kaikilla varmaan niin kuin jonkunlaiset kiertävät listat pyörii, ketkä nyt tekee ruokapalveluita julkisella puolella. Meillä on 6 viikon listoja. Meillä on erilaisia listoja. Me toteutetaan koululaisille omat listamme. Sitten meillä oli vielä viime vuoden loppuun asti me toteutettiin myöskin sote-puolen
ruokatuotantoa ja siellä oli omat listansa ja sitten tällä hetkellä nyt jonkun verran on noita henkilöstöravintoloita, jossa on sitten oma asiakaskunta ja heille suunnitellut listat. Jos ajatellaan tätä listaa nyt sitten, vaikka nyt meillä on 6 viikon lista ja jos otetaan nyt vaikka yhden viikon lista esimerkiksi, niin kyllähän siellä paljon on niin kuin mahdollisuuksia, missä voidaan niin kuin lähteä pohtimaan sitä paikallisuutta. Kaikkeahan ei tuosta nurkan takaa saa, mutta jos ajatellaan nyt vaikka Lahden seutua, mitä täällä voidaan niin kuin eniten hyödyntää, niin leipomoteollisuushan täällä on tietysti vahvoilla, vilja, juomat, eli sen tyyppistä asiaa. Ja tietysti mielellään niistä nähtäisiin myöskin näillä listoilla sitä, että mua aina kiinnostaa ruokalistoja tehdä se, että lista pitäisi saada mahdollisimman houkuttelevaksi sillä tarinalla, eli jotain sen ruokalistan ja sen ruokalajin takana pitäisi olla jonkunlaisia tarinoita, jotta siitä saataisiin niin kuin hiukan enemmän irti ja se niin kuin asiakkaalle olisi tavallaan arvokkaampaa. Eli listoilla on tilaa. Se mitä tuottajien ja jatkojalostajien kanssa on keskusteltu ja haluttaisiin keskustella entistä enemmän ja yhteisiä linjoja löytää, niin tässä nyt tuossa tuli Aulinkin esityksessä aika paljon näitä samoja asioita esille, mutta nämä perusasiat tietysti on niin kuin mielenkiintoisia ja jälleen kerran niin kuin esimerkiksi tarinoiden kautta tämäkin, että meillä on sesonkeja ja suomalaisessa keittiössä niin hirveän tärkeä asia olisi huomioida se sesonkien olemassaolo. Me tehdään omaa vuosikelloa siitä, mitä me halutaan niin kuin kertoa keväällä, kesällä, syksyllä ja talvella. Siellä tietysti juhlapäivät huomioiden ja pyritään löytämään sinne oikeita ratkaisuja. Ja sitä kautta ruokatarina kehittyy. Sitten kun mennään sinne käytännön toteutukseen, niin sitten tämä logistiikka ja laskutusasiat ynnä muut kaikki sinne taustalle liittyy. Ja tietysti korostuu siinä, että me ollaan entistä enemmän niin kuin kiinni tukuissa ja tukkujen kanssa tehtävä yhteistyö niin kuin on erittäin tärkeää. Että toki suorahankintojakin tehdään jonkun verran, mutta kyllä suurin osa kaikista materiaalivirroista menee tukkuportaan kautta. Ja meillä on käytössä täällä Lahdessa on sekä paikallista tukkua että sitten valtakunnallista tukkua. No sekä tukkuportaan että sitten raaka-ainetoimittajien kanssa niin tehdään aktiivista tuotekehitystä. Pyritään tekemään kampanjoiden kautta niin kuin mielenkiintoisia asioita meidän asiakkaille ja tässä olisi varmaan paljonkin tehtävää niin kuin ihan paikallisella tasollakin, että paikallisen leipomon kanssa esimerkiksi ollaan saatu jonkun verran tämmöistä näkyvyyttä ja yhteisiä tuotteita aikaiseksi, mutta paljon olisi varmaan sillä sektorilla tekemistä. Ja näistä innovatiivisista hankinnoista tietysti siihen liittyen, niin se yhteinen tuotekehitys varmaan korostuu entistä enemmän myöskin siellä, että pyrittäisiin löytämään tässä näitä esimerkkejä. Suomenmaassa nyt on ollut jo sieltä kalapuolelta ja kasvisten jalostamisesta ja muusta, mutta entistä enemmän tarvittaisiin varmaan tällä sektorilla niin kuin lisää vuoropuhelua. Ja sitten kaikki tällaiset tapahtumat, yhteiset kohtaamiset, yhteiset esiintymiset, julkisuus, jopa kummiviljely, sitäkin on olemassa, mutta ei nyt meillä täällä, mutta voisi olla hyvä mahdollisuus. Mutta tärkeänä varmaan sekä meille että tuottajille, mikä tulee aina keskusteluissa esille, niin tämä sitoutuminen näihin asioihin ja tähän yhteiseen kehittämiseen, niin se on niin kuin erittäin tärkeää, jotta saadaan myöskin niin kuin tämä asia menemään maaliin. Meillä on hyviä esimerkkejä, me saadaan hienoja juttuja tehtyä, jos me halutaan. Ja tässä vaan esimerkkinä nyt yksi juttu, mikä voisi olla. Tämä on niin kuin agendalla meillä kaikilla niin kuin tämä
kasvisruokien kehittäminen ja kasvisproteiinin hyödyntäminen entistä paremmin kotimaisista puhtaista raaka-aineista. Ja näitähän me löydetään, jos me yhdessä halutaan asioita viedä eteenpäin. Mutta jälleen kerran, niin se meidän asiakas tässä nyt koulukuva, niin sehän se on, joka ratkaisee, mitä me tehdään. Eli se ruoka pitää olla suosittua ja se pitää olla sellaista, että se maistuu ja helposti omaksuttavaa. Pienin askelin voidaan tehdä uusia juttuja, mutta sanotaan nyt, että lapsetkin saattaa jossain vaiheessa olla aika konservatiivisia ja meidän täytyy mennä varovasti pienin askelin, jotta päästään eteenpäin. Mutta anyway, nähdään yhdessä lautasella. Täällä oli nyt vähän viestiä ehkä enemmänkin sinne tuottaja- ja jatkojalostajapuolelle. Ehkä nämä on yhteisiä asioita, mistä me keskustellaan varmaan tästä vielä pitkään. Että tällaista. Kiitoksia Jukka. Mä olin erityisen iloinen, että siellä oli vahvasti mainittuna tämä asiakasnäkökulma tietysti ja palvelumuotoilu. Tarinat kuulostaa aina hyvällä ja yhteiskehittäminen. Ja mä luulen, että toi yhteiskehittäminen ehkä tuottajien ja sitten elintarvikeyrittäjien kanssa voisi olla yksi sellainen juttu, mitä voitaisiin jatkaakin, koska sitä kauttahan niitä uusia tuotteita sitten saadaan, kun kuullaan vähän minkälaisia tarpeita teilläkin siellä on. Ja täällä itse asiassa Hannele kysyy, että onko teillä keskusteluissa tuottajien kanssa syntynyt uusia tuotteita tai palveluita? Onko teillä ollut yhteiskehittelyä? Vähän siihen jo tuossa vastailitkin, että jonkun verran. No joo, kyllä niin kuin tuossa mainitsin, niin Leipomon kanssa ollaan oltu kyllä aika paljonkin yhteistyössä ja mietitty näitä asioita. No, hyvä esimerkki siitä, että koitetaan viritellä tällaista yhteistyökuvioa Leipurin kanssa. Heillähän on prosessit aika isoja myöskin ja kävi ilmi sellainen, että paljon menee, esimerkiksi taikinaa menee aika paljon biojätteeseen. Ihan sen takia, että saattaa olla, että yksi padallinen niin sanotusti taikinaa, niin se pitää olla vähintään 300 kiloa tai 500 kiloa. Ja jos ei ennusteet menekään ihan tasan, että kauppoihin ja muualle ei ole menossakaan niin paljon leipää, niin sitähän ei kannata lähteä työstämään siitä eteenpäin sämpylöiksi tai leiviksi, vaan se iso möykky, mikä jää siitä, niin se pistetään biojätteeseen. Ja mä tällaisesta asiasta virittelin esimerkiksi niin kuin keskustelua, että miten se olisi, että voitaisiinko me jossain kohtaa ottaa vaikka 100 kiloa taikinaa meille, josta me jatketaan itse sitten omissa prosesseissa. Tämän tyyppistä ajattelua, mutta ei ole vielä toteutunut, että nämä on tällaisia. Et meillä on Päijät-Hämeessä aika vähän kyllä sellaista niin kuin tuotantoa, joka niin kuin olisi ihan suoraan niin kuin me voitaisiin, mutta tietysti koko ajan me etsitään niitä mahdollisuuksia, niitä toimijoita, jotka pystyisivät tekemään. Tuossa korona kun alkoi, niin meillä oli Vääksyläisen valmisruokatehtaan kanssa. Meillä oli pieni yhteistyökuvio ja me tehtiin 3,000–4,000 lapselle tehtiin rasiapakattua ruokaa jonkun aikaa. Et kaikki ei tullutkaan sieltä isoista tehtaista tuolta äitien tekemänä jostain muualta, vaan tuli tästä läheltä. Joo, mutta kyllä näitä esimerkkejä kaivataan. Joo, tästä jatkamme varmasti. Nyt päästetään seuraavaksi sitten Aapo estradille, että tervetuloa. Hyvä, kiitoksia ja huomenta kaikille. Tosiaan Aapo Korte ja Hämeenlinnan kaupungilla hankintapäällikkönä nyt toiminut nelisen vuotta ja sitä ennen muissa kuvioissa tehnyt pitkään julkisia hankintoja, eli en ole ateriapalveluiden asiantuntija, vaan enemmänkin hankinta-asiantuntija sitten, mutta yritän kuitenkin tähän maailmaan nyt teitä johdattaa meidän näkökulmasta. Mutta pieni hetki, että saadaan tuo jako tuosta päälle. Ja sitten yritetään saada vielä diaesitys tuolta noin. Toivottavasti nyt näkyy. Kyllä näkyy, hyvin näkyy. Hyvä. Eli tosiaan otsikkona meillä tämä, että vastuullisuus lähtee strategiasta ja tavoitteiden asettamisesta ja miten se näkyy
tulevaisuuden Hämeenlinnassa ja nyt erityisesti peilaan meidän tuoretta kilpailutusta tai tuoreita kilpailutuksia tässä. Katsotaan, kun saadaan vielä dia vaihtumaan. Eli tässä nyt yleisesti tämä koskee meillä oikeastaan kaikkea mahdollista kilpailuttamista, ei pelkästään ateriapalveluita, niin miten se strategia sitten aikanaan menee sinne hankintoihin, niin se polku pitäisi olla sinänsä yksinkertainen, että meillä on olemassa kaupungitason strategia, eli voidaan puhua Hämeenlinnan strategiasta, johon toki voi liittyä erilaisia ohjelmia. Meillä on muun muassa hiilineutraali Hämeenlinnan ohjelma olemassa, ja sitten hankintatoimessa on taas oma strateginen asiakirja, eli hankintatoimen periaatteet, joka toki ei ole niin kuin mikään erillinen, tai sinänsä niin kuin muusta strategiasta erillinen dokumentti, siis on oma dokumenttinsa, mutta totta kai sen pitää niin kuin palvella tätä koko kaupungin strategiaa, josta mennään. Ja sitten hankintakohtaisesti asetetaan tavoitteet, eli yleisestikin pitää lähteä siitä, että hankinnalla tavoitellaan jotain, ei sitä hankintaa tehdä vaan kilpailuttamisen ilosta tai sen takia, että ostaminen on kivaa, vaan sillä pitää olla tietyt tavoitteet, on se sitten mikä tahansa hankintaa. Eli mennään tosiaan kaupunkitason strategiasta hankintatoimen periaatteisiin ja sitä kautta sitten aina yksittäisen hankinnan tavoitteisiin. Ja tämäkin pätee kaikkiin hankintoihin, mitä meillä korostetaan kovasti, on se, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Eli tuossa on korostanut hankinnan valmistelua ja vuoropuhelua, joihin kerta kaikkiaan pitää hankintayksikön panostaa, siihen pitää olla aikaa, resursseja käytettävissä. Eli ihan niin kuin talon rakentamiseen tarvitaan hyvät perustukset, niin yhtä lailla hyvään hankintaan tarvitaan hyvät perustukset, ja se työ tehdään tuossa hankinnan valmistelussa, johon kuuluu vuoropuhelu ja kaikki muu valmistelu olennaisena osana. Ja tähän hankinnan valmisteluun meille sitten kuuluu nimenomaan tämä hankinnan tavoitteiden määrittely, jossa toki mietitään sitten, että miten se niin kuin palvelee kaupungin strategiaa, miten se palvelee hankintatoimen periaatteita, kun sitä hankintaa viedään eteenpäin. Meillä on tosiaan nyt tässä ollut menossa ja on tulossa näitä ateria-, siivous- ja käyttäjäpalvelujen kilpailutuksia. Tässä nyt keskityn lähinnä ateriapalveluihin, mutta meillä on samaa laitettu synergiasyistä myös siivous- ja käyttäjäpalvelut. Niin meillä on hajautettu kaupunki 3 alueeseen. Se on osittain sen takia, että meillä ei välttämättä olisi niin kuin sama palveluntuottaja koko kaupungissa. Ja sitten toki tässä, kun mennään kilpailutus kerrallaan, niin opitaan aina edellisestä kilpailutuksesta. Eli viime vuonna meillä oli Kalvola ja Renko kilpailutettiin. Nyt sitten meillä on tänä vuonna kilpailutettu niin sanottu läntinen kantakaupunki ja Hauholammi ja Tuulos. Ja itse asiassa hankintapäätös on tehty viime perjantaina, eli asia on sinänsä vielä kesken. Ja ensi vuonna on tarkoitus vielä kilpailuttaa itäinen kantakaupunki. Meillä on näissä sopimuskautena 4 vuotta ja optio 4 vuotta, eli tarkoitus on, että jos kaikki toimii, niin se on myös palkitsemista palveluntuottajan suuntaan, eli voidaan mennä pitkällä sopimuskaudella, ja toisaalta nämä kilpailutukset on sen verran raskaita, että näitä ei haluta jatkuvasti olla tekemässä uudestaan. Ja toki mahdollistaa sitten yhteisen kehittämisen sopimuskauden aikana, jos sitä halutaan tehdä, eli todennäköisesti, jos kaikki toimii, niin mennään aina tuolla 8 vuodella sitten eteenpäin. No, meidän ateriapalvelujen tavoitteita nyt viimeisimmässä kilpailutuksessa, miten me ollaan niitä tänne muodostettu, niin ensinnäkin puhutaan kohtuuhintaisesta, maistuvasta ja ravitsevasta ruuasta, eli totta kai talouden realiteetit asettaa tiettyjä haasteita, eli ei olla valmiita maksamaan mitä tahansa, mutta ruoan täytyy kuitenkin olla maistuvaa ja ravitsevaa. Tavoitteena on, että ruokailijat saadaan syömään hyvin ja hävikkiä mahdollisimman vähän, ja sitten on korostettu tätä mahdollisuutta syödä välillä toiveruokia. Ja sitten meillä on yleisesti korostettu sitä, että tärkeää on henkilöstön perehdytys ja työmotivaatio, ja totta kai vähäinen vaihtuvuus on suositeltavaa. Ei ole sinänsä keksitty välttämättä suoraa keinoa hankintalain puitteissa puuttua siihen henkilöstön vaihtuvuuteen, mutta kuitenkin ohjataan siihen suuntaan, että henkilöstö ei saisi jatkuvasti vaihtua. Ja yleisesti meillä on tavoitteena vaikuttavuus, mennään kohta siihen, että mitä se tarkemmin on, kustannustehokkaasti tuotettavat palvelut, ja totta kai me haetaan taloudellisia säästöjä
meille myös näillä kilpailutuksilla. No miten me sitten pyritään pääsemään näihin tavoitteisiin, koska on selvää, että hankinnalle kun asetetaan tavoitteet, niin ne tavoitteethan voi olla kovinkin niin kuin maata syleileviä ja hyvinkin niin kuin hienolta kuulostavia, mutta miten se sitten käytännössä toteutuu, niin se on aina se temppu, eikä välttämättä kovin yksinkertaista, kun varmasti julkiset hankinnat tunnette ja tiedätte. Kohtuuhintaisuuteen ja taloudellisiin säästöihin pyritään sillä, että meillä on tarjouspyynnössä maksimihinnat, eli ei hyväksytä ihan mitä tahansa hintoja. Ja sitten me jätetään sinne tiettyjä vapauksia tarjoajille tehdä omia valintoja, kuten vaikkapa päättää, missä se ruoka valmistetaan. Eli ohjataan asioita ja totta kai meillä on tiettyjä vähimmäisvaatimuksia ja muita, mutta pyritään jättämään sinne vähän tilaa myös palveluntuottajien omalle luovuudelle ja niille omille valinnoille, jolloin he voivat sitten tehdä kilpailukykyisen tarjouksen. Kustannustehokkaasti tuotettavien palvelujen osalta, niin siellä on lisäksi mahdollisuus yhteiseen kehittämiseen sopimuskauden aikana. Ja sitten toki pyritään panostamaan sopimuskauden aikaiseen toimintaan, eli tässä on esimerkkinä resursointi, siellä on määritelty erilaisia työryhmiä, on laadunhallintaa, on raportointia, eli meillä on kaupungilla tällä hetkellä ateriapalveluasiantuntija tilapalveluissa, joka sitten erityisesti ateriapalveluissa tekee tätä käytännön työtä sitten palveluntuottajan kanssa sopimuskaudella. No sitten tähän vaikuttavuuteen, joka on myös mun mielestä vastuullisuutta, niin me ollaan liitetty bonussanktiomalli ja ollaan lähdetty vielä siitä, että on tärkeää, että se mahdollinen bonus ei pelkästään mene sinne ison yrityksen niin kuin yleiseksi hyväksi, vaan on määritelty, että vähintään puolet siitä bonuksesta tulee kohdistaa sille henkilöstölle, joka oikeasti on tuottanut sen palvelun. Eli meillä on tietty malli, jolla sitten mennään kohta vielä tarkemmin siihen millä määritellään, että saako bonusta vai sanktiota, mutta se on kalenterivuosittain sitten määräytyy, eli siellä voi palveluntuottaja sitten vaikka palkita henkilöstöä rahallisesti tai järjestää virkistyspäivän tai muuta. Ja siinä muistaakseni oli vielä näyttövelvollisuus, eli jos sitä ei näin toteuteta, niin sitten se bonus jää saamatta. Ja nyt tässä uusimmassa kilpailutuksessa meillä oli määritelty ateriapalvelun osalta niin, että bonus on korkeintaan 2% vuosilaskutuksesta ja sanktio on sitten korkeintaan 2,5% vuosilaskutuksesta. Eli jonkinmoinen summa, mutta ei kuitenkaan ihan mahdoton, mutta on jonkinlainen porkkana siellä olemassa. Ja se, että koululaiset saataisiin syömään hyvin, niin yhtenä keinona meillä on siellä lautaslaskenta. Eli nyt tässä uudessa kilpailutuksessa mennään siihen, että maksetaan vain niistä syödyistä aterioista nimenomaan kouluissa, jolloin sen pitäisi edesauttaa sitä, että palveluntuottaja nimenomaan pyrkii saamaan ne koululaiset syömään, koska se saa laskuttaa vaan kaikesta siitä, mitä siellä on nimenomaan syöty, eikä niin kuin ehkä se vanha malli on, niin tilatuista aterioista. No bonussanktiomallista vielä vähän tarkemmin. Ateriapalvelun osalta meillä on siis siivouspalvelussa oma mallinsa tässä, mutta ateriapalvelun osalta niin meillä siis tässä uudessa kilpailutuksessa on tarkoituksella jätetty sote-kohteet pois, koska ne siirtyy hyvinvointialueelle kohta. Eli tässä on lähinnä päiväkodit ja koulut mukana. Ja siellä on yhteensä 25 arvioitavaa kohtaa, joista annetaan sitten arvio asteikolla 1–5. Ja mä nostin tähän tiettyjä kohtia, mitä siellä sitten mitataan tietyllä periaatteella. Eli siellä on avattu se, että mistä saa 1 pisteen, mistä saa 5 pistettä tai siltä väliltä. Eli siellä on ravintosisältöä ja elintarviketurvallisuutta, tuotteiden makua ja ulkonäköä mitataan erityisesti asiakastyytyväisyyskyselyllä. Henkilökunnan palveluasenne vaikuttaa myös, asiakaspalautejärjestelmä ja sitten meillä on hiilijalanjälki tähän hiilineutraaliuteen liittyen. Ja nyt kun ei ole vielä mitään selkeää tämmöistä mittaria olemassa niiden lukujen mittaamiseksi, niin siellä on tällä hetkellä palveluntuottajan toimenpiteet hiilijalanjäljen pienentämiseksi, eli minkälaisia toimenpiteitä ja kuinka usein palveluntuottaja sitten tekee. Ja sitten makuakkoset ja kouluruokadiplomit on siellä myös mukana. Tässä on lähiruuan käyttö on seurannassa nimenomaan siitä näkökulmasta, että on kantahämäläinen raaka-aine, mutta sitä ei pisteytetä, eli on katsottu, että hankintalain
Hankintalain mukaisesti ei voida tehdä niin, että sitä lähdettäisiin pisteyttämään, mutta sitä toki seurataan sopimuskaudella. Tosiasiahan on se julkisissa hankinnoissa, että vaikka me kuinka haluttaisiin, se olisi varmasti niin kuin monessa kohtaa tarkoituksenmukaista, niin me ei voida suosia kotimaista, eli kotimaisia elintarvikkeita, mutta me voidaan toki ohjata niitä kohti. Ja niin kuin varmaan tiedätte alan asiantuntijoina, niin vaatimukset esimerkiksi ruoan ja sen raaka-aineen alkuperälle ja jäljitettävyydelle auttaa siihen, että me pystytään ohjaamaan sitä kotimaisuuteen, mutta ei voida suoraan sanoa, että pitää olla kotimaista. Ja se, minkä halusin tässä nostaa esille, niin täytyy toki aina muistaa, kun hankintayksiköt kilpailuttaa näitä hankintoja, että on eri asia kilpailuttaa elintarvikkeet ja tuottaa se ateriapalvelu itse, kuin sitten, että kilpailutetaan ateriapalvelu. Eli silloin, jos me ostetaan elintarvikkeita ja itse valmistetaan ne ruuat, niin me pystytään yleensä määrittelemään, että me vaikka ostetaan niin elintarvikesopimusten kautta kotimaista siltä osin, kun sitä on saatavilla, mutta kun me kilpailutetaan ateriapalvelu, eli se kokonaisuus, niin me ei voida suoraan vaatia sitä kotimaisuutta nimenomaan kilpailutusvaiheessa. Kysymys sitten kuuluu, että voidaanko siihen asiaan vaikuttaa sopimuskaudella, ja oma näkökulmani, että voidaan. Ja yleensä tykkää julkisista hankinnoista sanoa, niin kuin ehkä elämästä muutenkin, että se ei ole mustavalkoista, vaan siinä on valtavasti vivahteita, ja se pätee erityisesti näihin ateriapalveluiden hankintoihin. Eli toki me voidaan sopimuskautta varten sinne hankinta-asiakirjan laatia erilaisia ehtoja, joilla sitten sopimuskauden aikana yhteisesti sopien voidaan nostaa vaikkapa kotimaisuusastetta, lisätä lähiruuan käyttöä, nostaa luomuastetta tai käyttää enemmän reilun kaupan tuotteita tai mitä tahansa. Tärkeintä on toki se, että asiasta päästään yhteisymmärrykseen. Ja sitten aina on se kysymys, että onko meillä rahaa siihen hankintayksikkönä, eli jos se maksaa lisää, niin tarvittaessa se on poliittinen päätöksenteko siitä, että mistä ollaan valmiita maksamaan. Eli kyllä ne talouden realiteetit tulee usein vastaan, mutta tärkeää tässä on huomioida se, että nämä asiat pitää pyrkiä riittävän hyvin silloin hankintavaiheessa jo määrittelemään sinne asiakirjoihin, eli jotta me pystyttäisiin hankintalain mukaisesti tekemään sitten näitä sopimusmuutoksia, eli muutenhan me ei voida sopimuskaudella lähteä mitä tahansa siellä muuttelemaan. Ja meillä nyt on pyritty meidän kilpailutuksessa jättämään mahdollisuuksia sille, että me voidaan sitten tämmöisistä asioista muun muassa keskustella sopimuskaudella, jos tahtotilaa löytyy, niin muuttaa vaikkapa lähiruuan käyttöä, nostaa sen käyttöastetta. No lähiruuasta vielä lyhyesti, että miten meillä se tarjouspyyntöasiakirjassa esimerkiksi määriteltiin, niin meillä on tosiaan siellä ehto, että voidaan yhteisesti kirjallisesti sopien tehdä muutoksia näihin palveluihin koskien lähiruokaa. Ja tässä on sitten vielä korostettu sitä, mikä usein on tärkeää tietenkin ilmoittaa, että mikä on sitten lähiruokaa missäkin tilanteessa. Eli me katsotaan, että se on lähinnä kantahämäläistä ruokaa, mutta toki se voi olla muutakin kotimaista ruokaa. Ja sitten on jouduttu punaisella tuohon lisäämään vielä täsmennyksenä tarjouskilpailussa, että se ei ole vähimmäisvaatimuksena, koska me ei voida hankintalain mukaisesti sitä vähimmäisvaatimukseksi laittaa, mutta me suosittelemme sen käyttöä. Ja sitä on sitten muita vastaavia asioita korostettu asiakirjoissa, että ettei tule epäselvyyttä siitä, että toimittaisiin hankintalain vastaisesti, mutta toki me voidaan aina suositella asioita ja ohjata siihen suuntaan. Ja sitten lähiruokaan liittyen kysymyksenä yleensä nousee esille se, että miten se lähiruoka määritellään, eli onko se jonkinlainen säde sieltä hankintayksiköstä, onko se tietty maakunta vai onko se koko Suomi. Ja sitten tietenkin aina, kun mietitään lähiruokatuottajia, niin onko heidän tuotantonsa oikeasti riittävää suurkeittiöille, eli siinä tullaan siihen, että nämä kaksi maailmaa ei aina välttämättä kohtaa. Ja sitten sitäkin kysymystä kannattaa herätellä, että kannattaako itse asiassa se lähiruoka sitten toimittaa suoraan sinne suurkeittiöihin, jotka siellä alueella on tai lähistöllä, vai suoraan elintarviketukkuun, josta niitä sitten on mahdollista palvelun tuottajalla, tai jos kunta itse tuottaa sen palvelun, niin on mahdollista ostaa. Eli tässä vähän lyhyesti meidän ajatuksia aiheesta, että hiljattain olleen ja tulevien kilpailutusten pohjalta. Kiitoksia Aapo. Ihan loistava esitys jälleen kerran ja mielenkiintoista
aihetta. Täällä on Auli laittanut kysymyksen, että seurataanko Hämeenlinnassa ruoan kotimaisuusastetta? Onko teillä hankintakriteerinä Motivan laatiman opas vastuullisen elintarvikehankintaan kriteerien täyttyminen esimerkiksi lihatuotteissa? Joo, meillä pitäisi melkein olla ateriapalveluasiantuntija tässä vastaamassa, mutta kyllä meillä siis määriteltiin esimerkiksi lihatuotteiden osalta oli siellä tarjouspyynnössä ja tulee olemaan tiettyjä vaatimuksia. En muista, taisi olla just tuosta oppaasta, mistä oli, mutta joka tapauksessa on määritelty. Kotimaisuusasteen seuraamisessa niin meillä varmasti on niin kuin vielä tekemistä, mutta nythän meillä on tehty valtuustoaloite tähän liittyen ja me tullaan selvittämään senkin takia sitä tässä kevään mittaan ja sitten vastaamaan siihen valtuustoaloitteeseen, mutta sanotaan, että seurantaa pitää tehdä vielä enemmän, mutta varmasti tullaan tekemään niin kuin säännöllisesti ja miettimään, että mitä sille on tehtävissä ja varsinkin tämän valtuustoaloitteen pohjalta niin selvitellään, että mihin suuntaan sitä pystytään sitten viemään sitä kotimaisuusastetta. Hyvä, kiitoksia. Mä luulen, että nyt jatketaan sitten Heidiin seuraavaksi, eli Siivosen Heidi. Ole hyvä. Kiitos Karita ja kiitos puhujille tähän saakka. Ja tämä on aina hieno hetki, kun pääsee sanomaan niin kuin päätössanat kokeilemassa ihan uransa huipulla. Mä olen MTK ry:n ruokamarkkina-asiantuntija ja itse asiassa aihe on hyvinkin läheinen. Mä olen tästä Riihimäeltä, itse nyt istun tällä haavaa ja Lopelta on kotoisin ja tämmöinen oikein varmaan 5. tai 6. sukupolven hämäläinen. Ja tosiaan tässä MTK on töissä ollut nyt 3 vuotta ja itsellä on sellainen ruokatausta, että julkiset hankinnat on sikälikin hyvin lähellä sydäntä, että mä oon työurani aloittanut abiturienttikevään Lopen vanhainkodin keittiöstä. Mutta se siitä. Tästä yhteenvetona semmoinen terveisiä teille kotiin vietävää, että Häme on ruokamaakunta. Mehän sanotaan sitä ihan joka maakunta, missä mä käyn MTK:n puitteissa, niin toteaa olevansa ruokamaakunta, mutta kyllä me ollaan sen puolesta, että meillä on sekä täällä tätä alkutuotantoa, että meillä on jalostavaa teollisuutta, että meillä on koulutusta sekä elintarvikkeiden tuottamiseen, tarjoamiseen, että sitten maanviljelyyn. Eli on korkeakouluopintoja, mä olen itse elintarviketekniikan insinööri, meillä on Mustiala, voi opiskella ravintolakokiksi, eikä toi Hyvinkään perusasteen maatalousopinnotkaan kaukana ole. Lahdessa on paljon tätä leipomopanimo viljapuolta, mylly. Meillä tässä Riihimäellä uudet hienot meijeri-jatkojalostukset, Forssassa lihanjalostusta, sitten perunaa, porkkanaa, muita vihanneksia, marjatiloja. Niin kyllä täällä ei Hämeessä nälkä tule. Jos jotain toivoisin, niin meillä on myös paljon järviä, että sieltä vielä sitten kalajalosteita saataisiin enemmän myös julkisille lautasille. Ja mä pidän tosiaan sitäkin tärkeänä, että meillä on sitä nimenomaan koulutusta, että saadaan uutta porukkaa ihan elintarviketeollisuuteenkin sitten töihin. Pullonkauloista oli hyvää puhetta tuossa. Jukka niin kuin mainitsi esimerkiksi että meillä on, tämä oli tämmöinen porkkanapelletti, mitä te tarvitsisitte, että saisitte kasvissosekeittoa. Tämä oli minusta hauska tieto tässä. Kuulostelin kerran, että nuorten keskuudessa kasvissosekeitto on kovin suosittua ja hyvää ruokaahan se on, ei siinä mitään. Ja näissä tämmöisissä mun mielestä esimerkiksi tämä hanke, mitä Karita ansiokkaasti vetää Hämeenliitosta, niin tämä on erittäin hyvää puhetta, koska sitten kun mä ajattelen sitä viljelijäpuolta, niin semmoinen, että kykenisikö joku tekemään porkkanasta sitä Jukan ja kumppaneiden tarvitsemaa pellettiä tai sitten esimerkiksi semmoinen, että mä kuulin, että tarvittaisiin sellaisia niin kuin säräjuureksia, eli tämmöistä esikäsiteltyä vähän isompaa piittiä vaikka porkkanasta, lantusta, palsternakasta sitten, niin tällaiseen tarvittaisiin jalostajia. Ja tämä on mun mielestä tämä yhteenliittymä ja tämä, että tästä asiasta puhutaan, on sen takia tärkeää, että tässä olisi mun mielestä myös sille viljelijäporukalle se lisäarvon ja sen lisätilin ja isomman osan saaminen siitä elintarvikeketjusta, niin tosi mahdollista, että mä luulisin, että aika pienelläkin jo saataisiin sinne tilatasolle tällaista jalostusta, mitä esimerkiksi isot keittiöt kaipaisi, varsinkin näissä vihannespuolella. Ja toivoisin siihen sitten tietysti toki meidän porukalta myöskin rohkeutta. Pienhankinnat on erittäin merkityksellisiä, vaikka tuossa Aapo
Aapo aika isoa kokonaisuutta johtaa, mutta sitten taas jossakin kunnassa esimerkiksi 10 000 hankinta ei välttämättä ole kauhean suuri kuntataloudessa, ei pienessäkään kunnassa, mutta sitten kun mennään vaikka johonkin yksittäiseen perunan kuorimoon, perunapakkaamoon, niin 10 000 saattaa sinne olla oikein isokin ostettava kokonaisuus, eli näillä pienillä hankinnoilla on merkitystä myös paikallisesti. Sellaista pientä poliittista evästystä antaisin tähän vielä myöskin sitä, että todennäköistä on se, että nyt tässä puhaltaa tämmöinen vähän kylmät tuulit, tiedätte kaikki minkä takia, joka vaikuttaa yksityisihmisten talouteen, mutta vaikuttaa myös sitten julkiseen talouteen aivan varmasti. Eli nyt on semmoinen aika, että kuntapäättäjien pitää varautua siihen, että meillä on resilienssiä tehdä niitä hankintoja ja nimenomaan tehdä kotimaisia hankintoja. Eli kun ja jos niin kuin ruoan hinta tulee nousemaan, niin totta kai toivotaan, että se, ja vähän vaaditaankin täältä, että se kotimainen pysyy siitä huolimatta lautasella, että se on arvovalinta. Ja tosiaan tätä Hämettä vielä kohta käydään kesään ja kasvukauteen, ja sitten kun lähdetään autolla liikkeelle vaikka tänne Lopen järviseudulle, niin silloin sen huomaa tuossa kasvukauden aikana erityisen hyvin, että miten tärkeä se elävä maaseutu on. Se, että miltä se meille näyttää, miltä se tuoksuu, millaisia palveluita se tarjoaa, niin sillä, että ruokaa tuotetaan, ruokaa viljellään, ruokaa jalostetaan, niin sillä on iso merkitys koko yhteiskunnalle, ei vaan sille viljelijälle. Ja lopuksi mä kutsun teitä sitten, meillä on 24. webinaari hyvistä hankinnoista, pidetään se Helsingissä, mutta linjoille voi liittyä mistä vaan, niin pompaan sen verran tätä tilaisuutta, että laitan tuohon teille vielä kommenttikenttään siitä muistutuksen, niin tervetuloa kuulolle. Ja näillä sanoin, niin oikein hyvää pääsiäistä, oli kiva. Kiitos kun kutsuitte. Kiitoksia Heidi. Hieno loppuyhteenveto ja tärkeitä nostoja. Ja tosiaan tuosta siitä 24. webinaarista niin tulee myös sitten linkki tuossa meidän materiaaleista, että sitä kautta pääsee ilmoittautumaan. Nyt tässä kohtaa kysyisin, että tuleeko kommenttia tai kysymyksiä kenellekään mieleen? Nyt on vielä mahdollisuus hyödyntää tilaisuus ja kysyä näiltä meidän asiantuntijoilta. Jos ei, niin haluan kiittää kaikkia ja toivottaa ihanaa viikonjatkoa ja ennen kaikkea aurinkoista viikonjatkoa ja tulevaa pääsiäisen aikaa. Kiitos kovasti kaikille ja näkemisiin. Kiitokset ja hei hei. Moi moi. Moikka. Moi moi.